Ruvetaan aloittelemaan, että jos aloitte päästä teltan alle, niin tulkaa ihmeessä ja tulkaa lähemmäksi, niin kuuluu kysymykset ja muut sellaiset. Eli tarkoitus on tässä ensin kuunnella omaa kantani koskien 24 presidentinvaaleja ja sen jälkeen muutama kysymys. Mikrofoni kiertää ja sitten lapsemme menee untenmaille, niin semmoinen 45 minuuttia pidetään yhteistä keskustelua. Hienoa olla täällä Luumäellä ja kiitos siitä, että Svinhuvudin museon väki ja kaikki ne, jotka ovat olleet mukana järjestämässä tätä tilaisuutta, joka juuri päättyi, antoi mahdollisuuden sille, että näin historiallisessa paikassa voidaan pitää tiedotustilaisuus, jossa kerron historiallisia uutisia asioiden kulusta. Monihan on sitä miettinyt, että mitä ihmettä se Mika Aaltola oikein meinaa, kun ei ole koskaan poliittiseen puolueeseen kuulunut eikä aio semmoiseen liittyä. Miksi hän tavoittelee politiikan yläpuolella olevaa tehtävää tai tuntuu sitä tavoittelevan. Jännitys olisi hyvä säilyttää loppuun asti, mutta tuskin sitä nyt kannattaa pantata liian pitkään. Eli ilmoitan tänään vakaasta tahdosta olla valitsijayhdistyksen presidenttiehdokas vuoden 2024 presidentin vaaleissa. Kiitos. Presidentti on ulkopolitiikan johtaja. Murrosaikana kaivataan määrätietoista johtamista. Presidentti-instituutioon kohdistuu paljon odotuksia. Kansalaisten toiveet rauhasta, vakaudesta, yhteiskuntasovusta ja turvallisemmasta elämästä, turvallisemmasta tiestä ovat asioita, joita pitää ottaa huomioon. Mutta päätös ei todellakaan ole ollut helppo. Lähtökohdat eivät tule olemaan sellaisia, jotka ponnahtaisivat minut kuuraketin tavoin presidentiksi. Tiedän sen, että tulen olemaan hankalassa asemassa, mutta sehän ei ole syy kieltäytyä, kun kysytään. En siis kieltäydy sen takia, että ehdokkuus tai presidenttiys itsessään olisi helppo, vaan tiedän omasta kokemuksesta, kun 30 vuotta on ulkopolitiikkaa tutkinut, tutustunut ihmisiin, jotka sitä tekee sekä Suomessa että maailmalla, että tehtävä on vaikea. Ja itse asiassa se vaikeus on varmaan se suurin motivoiva voima kaikessa tässä. Ei voi kieltäytyä asioista vain sen takia, että tie on kapea kaita. Pitää pystyä ottamaan vastaan haasteita, varsinkin aikoina, jolloin maailma on kovassa myllerryksessä, Suomen asema on juuri muuttunut ja NATO-Suomi kaipaa tietenkin uudistuvaa presidenttiä ja uudenlaista johtamista. Olen huolissani edessä olevista ulkopolitiikan haasteista, levottomuudesta, joka Suomea koskee juuri nytten. Venäjä on ja pysyy naapurinamme niin hyvässä kuin pahassa, tulevaisuudessa yhä enemmän pahassa. Ja meidän täytyy tämän tilanteen kanssa tulla toimeen. Me olemme puolemme valinneet. Se on oikea puoli, demokratian puoli, läntinen puoli. Sen valinnan teimme itse asiassa jo aikaa sitten. Venäjä pyrkii vaikuttamaan meihin, omaan asemaamme. Se on laajentumishakuinen naapuri, jonka varalta pidämme yllä tehokasta pelotetta nytten yhdessä liittolaisten kanssa. Ja tämä pelote tulee olemaan Suomen-Venäjä-politiikan perusväline. Siinä missä Venäjä usein käyttää sorkkarautaa,
jotta se saisi isommaksi ne Suomea jakavat linjat ja yhteiskuntarauhaa hämmennettyä, niin meidän pitää käyttää parantavia välineitä Suomen strategiseksi johtamiseksi. Me emme siis suuntaa länteen. Me olemme jo lännessä. Meidän pitää hakea rooliamme lännessä. Pohjoismaat, Yhdysvallat, Eurooppa on vierellämme ja kanssamme. Enää ei tarvitse olla yksin, mutta samalla meidän pitää ymmärtää, että vain me suomalaiset voimme etujamme puolustaa, eikä kukaan sitä meidän puolesta tee. Haluan Suomen, jossa tätä työtä voidaan ylpeänä jatkaa ja tehdä. Suomen edun varjelua. Yhtä lailla olen huolissani kansakunnan yhtenäisyydestä. Keskustelun äkkivääryys näkyy, kuuluu ehkäpä jo liiaksi. Hiljaisen enemmistön ääni ei tässä huutomyrskyssä kanna aina tarpeeksi vahvana. Tällä kehityksellä ei ole syytä antaa periksi. Suomen etua pitää varjella myös tästä näkökulmasta. Ja pitää myös muistaa, että kaikki tämä tapahtuu ison eurooppalaisen sodan, Venäjän sodan puitteissa. Yhtenäisyys ei koskaan tarkoita sitä, että erimielisyyttä ei kannata kuunnella ja eriäviä ääniä pitäisi jotenkin kitkeä pois. Suomi on vapaa yhteiskunta ja sellaisena se kannattaa pitää. Meidän pitää kunnioittaa ja ymmärtää toistemme mielipiteitä. Vähimmäisvaade demokratiassa on se, että me siedämme ainakin toisiamme. Ehdolle asettuminen puolueiden ulkopuolelta oli itselleni asiaan liittyvissä pohdinnoista kaikkein helpoin. Minulla ei ole puolueyhteyttä, puoluetaustaa eikä puoluekoneistoa takanani. En ole minkään puolueen kasvatti, enkä koskaan ole ajanut jonkin poliittisen heimon erityistä etua. Ajan Suomen etua, ja se on tärkeä erottava tekijä muihin ehdokkaisiin. Hiljaisen enemmistön etua ja myös vähemmistöjen etua, meidän kaikkien takia. Ilman kansanliikettä en voi vaaleissa menestyä, ja sen takia tarvitsen kaikkien työtä. Hihat on käärittävä, ja niiden, jotka haluavat mukaan, heidän täytyy ymmärtää, että haaste on aika iso, mikä on edessä. Ja niitä on kuitenkin tavattoman paljon, jotka lähettävät sähköposteja, ottavat yhteyttä sosiaalisen median kautta. Niitä, jotka soittelevat kansalaispuheluja, olen paljon viikonloppuisin tehnyt. Ja totta kai perheen tuki on hyvin ratkaisevassa roolissa. Ilman Kirsiä olisi vaikea kuvitellakaan, että tähän lähtisi. Eli kutsun kaikki mukaan keräämään kannatuskortteja. 20 000 on aikamoinen haaste eri puolilta Suomea, kaikista mahdollisista paikoista. Käykää kampanjasivuilla aaltola2024.fi. Sosiaalisessa mediassa löytyy kanssa erilaisia paikkoja, joissa voi perehtyä siihen, että mitä minä ja me edustamme. Jättäydyn nyt vuosilomalle ja sitten virkavapaalle vaalien loppuun saakka. Pitää muistuttaa vielä, että olen asettumassa ehdolle, koska Suomi on maailman paras maa. Tässä maassa asuu koeteltu kansa, kaskinaurilla kasvanut sotien sukupolvien kasvattama. Tässä maassa asuu suomalaiset, nuoret, vanhat ja sitä ylisukupolvista ketjua, jonka pitää säilyä särkymättömänä. Sitä olen usein korostanut, kun puheita olen pitänyt. Ja tätä yritän puolustaa ja kaikella voimallani, tarmollani ja työlläni
turvata ja pitää suojassa. Nyt Venäjän aggression varjossa ja Suomen liityttyä NATOon on käsillä Pohjolassa, Euroopassa ja maailmanlaajuisesti hyvin tärkeitä päätöksiä. Kuinka antaa suuntaa perinteiselle moraaliselle tarkoituksellemme vapaasta, vankasta ja vahvasta Suomesta, herättäen jokainen kansalainen näkemään ei ainoastaan vaaroja, mutta myös mahdollisuuksia. Se on se keskeinen sanoma, mitä haluan korostaa. Täällä Svinhufvudin kotitilalla on hyvä siteerata totta kai tilan omistajan, Suomen presidentin sanontoja. Ensin on turvattava raja ja sitten vasta leipä levitettävä. Siinä on sanomaa, joka tähänkin päivään resonoi. Puolustus on se peruskivi. Siihen satsaaminen ei ole pois mistään muusta koulutuksesta, terveydenhoidosta, vaan se on se, minkä päällä kaikki makaa. Sota se vasta kallista onkin. Puolustukseen satsaaminen 3% tasolla olisi järkevää semmoiselle maalle kuin Suomi, joka sijaitsee geostrategisesti hyvin, hyvin tärkeässä paikassa. Svinhufvudin suuri työmaa oli Suomen irtikytkentä Venäjästä. Se turvasi maamme tulevaisuuden ja nyt se resonoi tässä ajassa, koska Venäjä käy laajentumishakuista sotaa naapurustossamme. Svinhufvud oli myös tinkimätön tasavallan ja laillisuuden puolustaja, kaikenlaisia väkivaltaista radikalisoitumista vastaan. Hän osasi myös puhua parantavasti. Ihmiset ymmärsivät, mistä hän tulee ja mitä hän aikoo. Hän oli laillisuuden puolustaja. Lopuksi voisi summata oman motivaationi vähän toisesta näkökulmasta. Ja se on se, että jos on tietoa, taitoa, taipumattomuutta, niin niistä syntyy tarpeellisuus ja jossakin tilanteessa jopa välttämättömyys, jos tuntuu siltä, että elää ajassa, jossa ehkä ei ole valtavasti tarjontaa näkemyksistä, jotka liittyy Suomen ulkosuhteisiin ja Suomen tulevaisuuteen, Suomen valtiolliseen toimintasuunnitelmaan. Murrosaika huutaa uusia vastauksia. Ja tämä ajatus siitä välttämättömyydestä on se, joka ajaa tekemään tämän projektin. Ja se visio Suomesta, joka pyrkii turvaamaan rajansa Kuolan Niemimaalta, Pietarin porteille, Suomenlahden kapeikkoon, sieltä Ahvenanmaalle. Ja samalla myös ammentaa niistä resursseista, mikä tämä muuttunut tilanne ja uusi globaali talous meille tarjoaa. Muuttuva globaali talous meille tarjoaa, niin se on keskeistä. Ensimmäistä kertaa puolueisiin kuulumaton ehdokas on mielipidetiedusteluissa kärkisijoilla. Se on historiallista. Sekin velvoittaa omalla laillaan. Jos mietitte, että sitä ei aikaisemmin ole tapahtunut, niin silloin jostakin käy semmoinen kutsu, joka on, näin tunnen, aika välttämätöntä vastata. Ja se kannatus on ollut suhteellisen kestävää. Jos tuntuisi siltä, että löytyy parempi ehdokas, niin en tähän hommaan ryhtyisi. Sitä välttämättömyyttä en silloin kokisi, sitä ääntä, joka ihmiset ovat esiin tuoneet ja vedonneet minuun, niin en sitä kokisi niin kutsuvana. Mutta nyt tilanne on se, että Suomi on murroksessa. Maailma on murroksessa. Venäjä on ja pysyy Suomen ainoana mahdollisena geopoliittisena uhkana. Suomen on ymmärrettävä kaikki maantieteelliset ulottuvuutensa ja se, että Lappi ja Itä-Suomi ei ole mitään
periferioita, johon ruplia valuu poikkirajallisten yhteyksien kautta. Niin ei tule tapahtumaan vuosiin. Meidän pitää keksiä jotain muuta. Meidän pitää satsata Suomen maantieteellisiin, geostrategisesti tärkeisiin kohtiin. Tässä olen ehdottanut erilaisia huoltovarmuuskäytäviä ja puolustuskäytäviä kartan osoittamiin hyvin tärkeisiin strategisiin paikkoihin. Ja meidän pitää myös ymmärtää se, että meidän pitää pitää Suomi ankkuroituna. Me pystymme omin käsin ehkä pitämään Suomen ankkuroituna, vaikuttamaan Pohjolan vakauteen, mutta meidän on hyvin vaikea vaikuttaa kaukaisempien paikkojen vakauteen. Ja se ensisijainen strateginen päämäärä, se liittyy siihen Suomen edun käsitteeseen. Se on niin kuin fundamentti, että siitä ei tingitä. Ja tässä on pitkä traditio Suomessa, ja luulen, että suomalaisille tästä asiasta ei tarvitse paljon puhua, vaan muistuttaa siitä ikiaikaisesta muistista, joka tällä Niemimaalla on. Meidän uusiutuvasta, aina tilanteeseen mukautuvasta kansallisesta identiteetistä. Sitten meidän pitää nähdä ilmasto-, energia- ja ympäristöpolitiikka osana ulkopolitiikkaa. Kun irtauduimme Venäjän riippuvuuksista, öljy- ja kaasuriippuvuuksista kovin nopeasti, se tuotti kipua, se tuntui bensapumpulla ja inflaatiossa ja asuntolainojen koroissa. Mutta mitä meidän pitää myös ymmärtää on se, että me ratkaisimme silloin enemmän kuin geopoliittisen ongelman. Me ratkaisimme riippuvuusongelman, joka myös auttaa puhtaamman energian ja puhtaamman ympäristön ja toivottavasti myös ilmastohyötyjä siitä saadaan. Eli me elämme ongelmaehköistä aikaa, on paljon uhkia kaikkien mielellä, se ei saa lannistaa, vaan pitää ymmärtää, että yhden ongelman ratkaisu saattaa ratkaista montaa muuta ongelmaa samanaikaisesti. Ja se on se strateginen näkemys, jota meidän pitäisi täällä lujittaa. Lopuksi sanon vielä kansallistunteesta. Sitä ei saa kukaan puolue omia. Se on hyvin vahva Suomessa. Meillä on maailman korkein maanpuolustustahto, 85% suomalaisista on valmis puolustamaan Suomea. Vaikka olisi epävarma lopputulemasta, se on maailman korkein lukema tällä hetkellä. Se kertoo siitä, että me koemme hyvin vahvasti meidän kansallisesta roolista ja identiteetistä. Mutta se on uusiutuva asia ja voimavara. Se on hyvin valtaistava. Eikä se ole pelkästään nostalgia johonkin menetettyyn kultaiseen aikaan, joka pitäisi saada takaisin, vaan se on hengittävää, uudistavaa ja samalla myös voimallistavaa, jos sitä osaa käyttää oikein. Ei siinä ole mitään synnillistä, että meillä on oma kansallinen identiteettimme, että meillä on oma strateginen kulttuurimme. Mutta tähän päättäisin tämän. Suuri yllätys ei ollut varattuna loppuun, vaan tuli siellä jo alussa. Ja mielelläni tämän puheen jälkeen ottaisin vastaan muutaman kysymyksen, jos teillä niitä on esittää. Sieltä ainakin yksi käsi nousi pystyyn ja tuolta on toinen ja täältä kolmas. Kiitos. Robert Sundman Helsingin Sanomista. 2 kysymystä. Sanoitte Helsingin Sanomille marraskuussa, että voisitte harkita ehdokkuutta siinä tapauksessa, jos tarjolla on muuten vain suomettuneisuuden häntää edustavia ehdokkaita. Ovatko kilpakumppanisi siis suomettuneisuuden häntää edustavia? Ja toinen kysymys, kaikkien muiden ehdokkaiden poliittinen kanta tiedetään. Mitä voit kertoa omastasi? Oletko vasemmistolainen, oikeistolainen, liberaali, konservatiivi? Kokoomus ainakin ilmeisesti piti paikkaa teille auki eduskuntavaaleissa. Pystytkö jotain kertomaan tästä? No hyvä kysymys. Kyllä pari muutakin puoluetta kysyi ehdokkaaksi. Kokoomus kysyi viimeisenä ja siksi kieltäydyi viimeiseksi. Totta on, että tietysti kokoomus on kannattanut paljon sellaisia asioita ulkopolitiikassa, joita itsekin kannatan. Esimerkiksi NATO-jäsenyyttä jo hyvin pitkään. Eli tässä suhteessa niin voi sanoa, että ulkopolitiikassa kokoomus on tuonut esiin asioita, joita arvostan, mutta loppujen lopuksihan sitten Naton puolesta taisi olla
miltei kaikki puolueet. Eli ei tässä ole niin kuin eri ulkopoliittisia puolueita. Mutta ehkä tuossa mentaliteetissä on jotain, kun puhuin sitä suomettumisen hännästä, niin mehän pitkään korostimme ulkopolitiikan välineenä dialogia ja sillanrakennusta, elimme toivon politiikkaa. Silloin se sananparsi taisi mennä niin, että mitäs pahaa siinä nyt on, jos on toiveikas Venäjän suhteen. No, kerronpa, mitä pahaa siinä on. Miljardeja kadonnut ilmaan, turhiin projekteihin. Ei ole kauan siitä, kun Rosatomin ydinvoimalaa puuhattiin tuonne Ruotsin rajalle, strategisesti melko tärkeäseen paikkaan. Se on se suomettumisen häntä, ja meidän pitää muuttaa mentaliteettiimme. Me olemme nyt osa NATOa, puolustusliittoa, meidän kollektiivinen pelotteemme on huomattavan korkea. Meidän pitää ainakin oppia ymmärtämään se, miten sitä sovitetaan kansallisen pelotteen kanssa yhteen. Suomessahan yleensä käytetään sanaa pidäke tässä yhteydessä, mutta pelote on vähän laajempi käsite. Eli jos se on meidän Venäjä-suhteen yksi perusinstrumentti, yksi politiikkaväline, niin silloin tietenkin paljon on muuttunut. Enkä olisi kauhean innostunut esimerkiksi arktisen alueen yhteistyössä aloittamaan jotain uutta Venäjän kanssa, niin kuin nyt on vähän suunnitteilla. Venäjä tulkitsee sen helposti heikkoudeksi, läntiseksi heikkoudeksi. Venäjällä ei kannata antaa merkkejä nyt siitä, mitä Putin kuvittelee meidän olevan, eli heikkoja, hajanaisia. Siihen ansaan ei kannata langeta näin nopeasti laajamittaisen aggressiivisen sodan aloittamisen jälkeen. Eli odottaisin näissä hankkeissa. Ja tuo arktinen alue on yksi tämmöinen kipupiste, koska siellä on Venäjällä vielä runsaasti enemmän voimaa kuin lännellä on. NATO on siellä heikoilla. Mustameren alue on toinen tämmöinen kipupiste. Toinen semmoinen ehkä suomettumisen hännän ajatus on se, että no Venäjä nyt vähän oireilee ja venäläiset miehet tappelee, että se menee ohi kohta. Että odotetaan vuosi, niin kyllä sitten saadaan taas kauppaa aloittaa. Itse näkisin näin, että rauha on se kaupan ennakkoehto. Aikaisemmin ajateltiin niin, että kauppa tuo rauhaa. Ei se sitä tuonut. Niin nyt ensin rauha ja sitten ehkä jonain päivänä Venäjä voi olla meille bonus, jos se on jollakin lailla demokratisoitunut, jollakin lailla tehnyt sovinnon niiden haavojen umpeen kuromiseksi, mitä Venäjä on aikaan saanut. Mutta tuo aika on kaukana. Se ei ole vuosi, se ei ole 2, se on kenties sukupolvi. Ja tätä kautta meidän pitää niin kuin nyt varautua vähän toisenlaiseen aikakauteen. Tämä on iso murros, mikä meillä on, ja tätä itse olen paljon peräänkuuluttanut. Toivottavasti tuo oli vastaus siihen suomettumisen häntään ja kysymykseen, niin kuin, minkä puolesta olen ja minkä näen ehkä hieman epäilyttävän. Ja sitten oli siellä. Sampo Lepistö Iltalehdeltä. Kysyisin ensimmäisenä kysymyksenä, että keitä ovat ne äänestäjät, joiden kannattajakortteja ja ääniä lähdette nyt tavoittelemaan? Ja toisena kysymyksenä, minkälaisena haasteena pidätte sitä, että lähdette ehdokkaaksi nyt päivän politiikan ulkopuolelta? No luulen, että ihmiset kaipaa ehdokasta päivän politiikan ulkopuolelta, kun katselee tuota päivän politiikkaa. Että kun puhun sitä ankkuroimisen tärkeydestä ja parantavan puheen tärkeydestä, niin se on ehkä helpompaa, kun ei ole jossain erityisessä leirissä tai ole erityistä menneisyyttä tässä suhteessa. Se on tavattoman tärkeää, että me ymmärretään se, että nyt valitaan ihmistä politiikan yläpuolella olevaan tehtävään, jolla myös on niin kuin institutionaalista uskottavuutta paljon Suomessa. Sitä ei voi turhaa käyttää. Pitää olla aika tarkkana sen suhteen, jos tuohon tehtävään pääsisi. Että sitä ei turhaan käytä, mutta siis Suomessa on kuitenkin ylin ulkopolitiikan johto ja myös hahmo, jolla on niin kuin vastuu Suomen kansan
edun ajamisesta, niin kuin siellä juhlallisessa vakuutuksessa sanotaan, nostaa Suomen menestymisen mahdollisuuksia. Ja niin se on hyvin tärkeää toimia näin. Mikä se oli se sun ensimmäinen kysymys? Toinen kysymys oli, että keitä ovat ne äänestäjät, joiden kannattajakortteja ja ääniä lähdette tavoittelemaan? Joo, no, se liittyy tuohon ensimmäiseen kysymykseen, johon vastasin. Kävin tuossa vaalialla miltei kaikkien poliittisten puolueiden vaalitilaisuuksissa. Ja on vaikea niin kuin erotella niitä ihmisiä, jotka niissä käy. Pidin aika lailla saman puheen kaikissa tilaisuuksissa. Ihmiset olivat aika samanoloisia. Vaatteet saattavat vaihdella ja manöörit saattaa vaihdella, mutta selkeästi ne huolenaiheet, oli ne sitten luonto, ympäristö, geopolitiikka, energia, eriarvoistuminen, tasa-arvo, ne on meille kaikille aika lailla samoja. Ne on niitä perusarvoja, joista ihmiset puhuvat. Niistä ehkä sitten keskustellaan vähän eri kuplissa ja vähän eri tavoin sitten sosiaalisessa mediassa, mutta ne kohderyhmät on niin kuin sanoin se hiljainen enemmistö suomalaisia. Ja iso osa niistä myös on liikkuvia äänestäjiä. Yhä enemmän vaalivaalilta niitä liikkuvia äänestäjiä on ollut, jotka ei välttämättä aina löydä poliittista kotia yhdestä paikasta. Ja varsinkin, kun presidentinvaalit on suora vaali, niin siinä se henkilö saattaa olla hyvin tärkeässä roolissa. Mutta en ole keskittynyt niin kuin tiettyihin. En ole tehnyt mitään isoa profiilia siitä, että kuka juuri olisi se kohderyhmä. Ei ollut itse asiassa aikaa ja koneistoakaan siihen. Mutta se puhe, mitä olen puhunut eri paikoissa, niin yleensä täyttää saleja. Hyvin erinäköisiä ihmisiä saapuu paikalle. Yksi syy siihen, minkä takia olen innokkaana tuohon työhön, ison työhön savottaa rupeamassa, on juuri se, että niin paljon ihmisiä tulee kuuntelemaan, kokoontuu samoihin paikkoihin. Siinä on jotain semmoista yhdistävää ja yhteisöllistä. Oli paikka sitten täällä tai jossakin kirkossa tai kunnantalolla, torilla, ostoskeskuksessa, niin ihmisiä tulee. En niin kuin erittelisi, että olen erityisesti joidenkin puolella. Siinä Jukka. Joo, saatiin. Kiitoksia Jukka Kopra kokoomuksesta ja kiitos hyvästä puheenvuorosta. Näihin näkökulmiin oli tosi mukava yhtyä erityisesti niihin kohtiin, joiden katson kehuvan kokoomusta ja näin, mutta näin vastavalittuna puolustusvaliokunnan puheenjohtajana erityisesti kuuntelin tätä puolustuspoliittista osuutta ja siinä korvaan tarttui 3%. Meillähän on puhuttu siitä, että puolustusmäärärahojen tason pitäisi olla vähintään 2% BKT:stä. Ja tämä 3% kuulostaa tietenkin hyvältä näin alan ihmiselle, mutta avaisitko tätä tarkemmin, että mihin tämä perustuu ja mikä on visiosi puolustuspolitiikan ja menojen suhteen? Joo, kyllä, kiitos Jukka ja onnittelut valinnasta. Tärkeä tehtävä. Itse asiassa tuo 3% juttelin siitä edesmenneen Ilkka Kanervan kanssa hyvinkin pitkään ja hän ehdotti tätä 3% tasoa johtuen siitä, että me olemme siellä, missä me olemme. Kuolan Niemimaalta Pietarin porteille, Suomenlahden kapeikkoon, Ahvenanmaalla. Melkoinen sarka. Ei se ole pelkästään se 1300 kilometriä. Eli siihen pitää niin kuin ymmärtää, että siihen liittyy tietysti rajaturvallisuus, puolustus, huoltovarmuus. Eli siihen 3% voidaan niin kuin laskea myös muita asioita. Mutta ei sitä saa niin kuin tietenkään myös puliveivata, eli laskea siihen kaikkea mukaan. Maailmalla on paljon trendejä, jotka tekee puolustuksesta hyvin kallista. Varastot on tyhjentymässä, Ukrainan sota Ukrainassa, Venäjän aggressio Ukrainassa tulee kalliiksi meille kaikille. Meidän pitäisi ymmärtää se, että tuotantolinjoja pitää polkaista käyntiin uudestaan ja siinä tarvitaan sitten pitkäaikaista rahoitusta niille tuotantolinjoille. Ei niitä yritykset tee sillä, että ajatellaan, että sota kestää puoli vuotta tai vuoden.
ja sitten niin kuin tuotanto ajetaan alas. Eli Euroopan mittakaavassa tämä asettaa ison haasteen, ja Suomessa on osaamista, kun käy eri paikkakunnilla. Puolustustarvikesektori on innovatiivinen ja tuottaa maailmallakin myytävää kyvykkyyttä. Tietysti ongelma on se, että markkinat on usein vähän suljettuja. Euroopankin tasolla niillä on vaikea niin kuin päästä, koska siellä on vähän semmoisia salaisia esteitä, ja puolustuksessa usein ajatellaan ensin työllisyyttä, sitten teollisuuspolitiikkaa ja kolmanneksi ehkä sitä kyvykkyyttä. Eli siinä heitän pallon teille takaisin, että miten tuon voisi niin kuin toteuttaa ja mitä kaikkea siihen puolustukseen niin kuin liittyy, jota pitäisi nyt ylös ajaa. Viime viikolla kävin tuolla Imatralla ja kävin rajalla katsomassa sitä rajaestettä, niin kuin sitä kutsutaan virallisesti, raja-aitaa. Ja sehän on, kun sitä sinne 3 kilometriä rakennettu pilottina, niin tiettyihin skenaarioihin varsin toimiva. Rajahallinta ei saa menettää, vaikkapa nyt välineellistetyn maahanmuuton kohdalla. Se toimii tiettyihin skenaarioihin, mutta ei sillä tankkeja tietenkään pysäytetä, eikä se ole ollut koskaan se aikomuskaan. Se on ihan hieno tekninen ratkaisu. Eihän se tietenkään kenenkään toive ole, että niitä raja-aitoja tehdään. Mutta Venäjähän sen tilanteen aiheutti, että tässä ollaan. Löytyykö lisää kysymyksiä? Sieltä yksi ainakin. Marika Paukkeri, Yle Uutiset. Olette nauttineet tässä aika pitkään siitä, että teitä on käsitelty lähinnä ulkopolitiikan asiantuntijana presidenttiehdokkuuden sijaan. Niin miten vastaatte ehkä tätä koskevan kritiikkiin kautta sitten, että mikäli todellakin kyse on siitä, että vasta nyt olette tehneet tämän päätöksen asettua ehdolle, niin miksi juuri nyt? No jos sitä ajattelee, että milloin se olisi kannattanut niin kun tehdä, ehkäpä silloin syksyllä, kun oli presidenttikallupeissa ykkösenä. Siitä on aikaa, mutta toisaalta silloin vähän mietti vähän toisenlaisia kysymyksiä, ja sitten ajatteli sitä, että se kannatus ei ole kuitenkaan kauhean pysyvää. Se on tuntunut olevan niin kuin Ylenkin kallupeissa kuitenkin siellä 3 kärjessä. Tällä hetkellä en muista saman tien, että onko se 2. vai 3. Mutta kyllä se siellä on ollut, ja se kannatuksen pysyvyys ja se, että kun kiertää Suomea, niin huomaa myös sen kannatuksen. Että ihmiset asettaa toiveitaan. Ja sitten tuntuu siltä, että niitä näkemyksiä ei välttämättä ihan kaikilla ole, niin se hetki tavallaan nyt on se viimeinen. Että siitä se aikataulu tulee. Ja sitten mietin tuota kalenteria, niin täällähän on se hyvä tuoda esiin. Itäinen Suomi tarvitsee paljon resursseja, infrastruktuuria ei välttämättä ole täällä parhaassa mahdollisessa kunnossa. Tämä on vähän pussin perällä, ja juuri se suomettumisen hännänne, toivon politiikan pahat hedelmät tuntuvat nyt täällä. Paljon ostoskeskuksia, jotka on tyhjänä. Niin se aikataulu tavallaan sitä kautta rakentui. Mutta en sitä silloin niin kuin ajatellut syksyllä. Silloin taisin sanoa, että aika mahdoton on se reitti. Pidän sitäkin vieläkin hyvin vaikeana, mutta ei se täysin mahdoton ole. Ja kyllähän se Tomppa Kruisekin mahdottomissa tehtävissä, siis niissä elokuvissa, lopulta niin kuin onnistuu. Onko tuo hyvä vastaus siihen kysymykseen? Mutta onko vielä jollakin kysyttävä? Jos ei ole, niin sitten voidaan lopettaa tämä tiedotustilaisuus. Kiitos teille tästä, että tulitte paikalle Helsingistä saakka moni. Ja varmasti nähdään jatkossa samoissa merkeissä. Kiitoksia paljon.